Mä olen siis Anneli Miettinen ja toimin tutkijana Väestöntutkimuslaitoksella ja olen itse asiassa ollut täällä jo melkoisen pitkään hommissa. Mä puhun nytten suomalaisten lastenhankintatoiveista tuoreimman barometrin aineiston valossa. Tämä barometri kerättiin, tämä viimeisin aineisto kerättiin nyt tässä tämän vuoden alkupuolella, mutta mä vähän peilaan sitä myös aiempiin tietoihin aiemmista tutkimuksista. Suomalaisten lastenhankintatoiveita on kyselty, voi sanoa, ehkä noin 3 vuosikymmenen ajan, 4:nkin, jos niin kuin ajatellaan pyöreästi. Ongelmana näissä aiemmissa tutkimuksissa, joita on tehty, on se, että ja niin kuin niiden vertailukelpoisuus näihin tuoreempiin tutkimuksiin on hankalaa sikäli, että niissä ne otanat ja aineistot ei aina ole olleet täysin yhteismitallisia näiden tuoreempien aineistojen kanssa. Ja tästä syystä itse asiassa me ei tarkasti ottaen oikeastaan tiedetä, että mihin suuntaan pitkällä aikavälillä suomalaisten lastenhankinta-aikeet tai toiveet on kehittyneet. Mutta ehkä nyt jotain osvittaa nämä tuoreimmat tiedot pystyy antamaan siitä. Väestöliitto on ollut mukana tavalla tai toisella melkein näistä kaikista pois lukien tuo Eurostatin eurobarometrit. Noi terveyselämäntapa ihmissuhteet tutkimus vuodelta 1971 on itse asiassa just se sama, missä Osmo viittasi, toi Finsex-tutkimus alkupäätä. Siinä oli yhtenä osana, kysyttiin myös lastenhankinta-aikeita, mutta valitettavasti vain naimisissa olevilta naisilta, koska ajateltiin, että muilla ei niitä aikeita ole ilmeisesti. Sitten on FFS, eli Fertility and Family Survey vuodelta 1977-1989, jotka jollain tapaa tarkasteli myös näitä lastenhankinta-aikeita ja ylipäätään tietysti hedelmällisyyttä eri tavoin. Ja sitten Väestöliitossa tehdyt perhebarometrit, joissa on paitsi tietysti montaa muutakin perheisiin liittyviä asioita kysytty, niin kysytty myös lastenhankinta-aikeita ja toiveita. Ja niitä on nyt 2 aiemmalta vuodelta ja nyt sitten tämä tuoreen 2015 kerätty aineisto. Lisäksi Eurostat on ruvennut kysymään myös lastenhankinta-aikeita ja toiveita näissä 2000-luvun eurobarometreissaan. Ja tämä on ehkä semmoinen uudistus, jota aika pitkään yritettiin saada läpi siellä Eurostatin puolella, että myös näihin eurooppalaisiin kyselytutkimuksiin saataisiin tällaisia perheellistymistä ja perheitä koskevia kysymyksiä mukaan siitä syystä, että katsottiin, että tarvitaan myös sellaista niin kuin vertailukelpoista tietoa tästäkin aihepiiristä. No miksi sitten ylipäätään pitäisi olla kiinnostunut lastenhankinta-aikeista tai toiveista? Tämän pitkälti tämän taustalla ja myös mikä näkyy tässä eurobarometrin tai Eurostatin kiinnostuksesta näitä perheellistymistoiveita koskeviin kysymyksiin on se, että eri puolilla Eurooppaa, myös Pohjoismaissa, niin aleneva syntyvyys herätti huolta. Ja voi sanoa, että ehkä näissä Keski-Euroopan maissa, varsinkin saksankielisissä maissa ja Etelä-Euroopassa, niin tämä syntyvyyden aika voimakaskin aleneminen viimeisen parin vuosikymmenen aikana niin sai aikaan sen, että yhä enemmän alettiin niin kuin kiinnittää huomiota siihen, että mitkä tekijät vaikuttaa tähän syntyvyyteen, ja sitä kautta myös haluttiin sit selvittää sitä, että no, millaisia toiveita tai aikeita ihmisillä on juuri lastenhankintaan liittyviin. Miten, onko lastenhankinnan ihanteet muuttuneet, halutaanko enää ylipäätään saada lapsia ja kuinka monta lasta halutaan saada. Toinen seikka, miksi näitä aikeita ja toiveita on tutkittu nyt viimeisen, voi sanoa, että ehkä niin kuin lisääntyvästi just tämän viimeisen 10-15 vuoden aikana on se, että ajatellaan, että ne tekijät, mitkä on yhteydessä näihin toiveisiin tai lastenhankinta-aikeisiin, niin itse asiassa on myös yhteydessä siihen toteutuneeseen hedelmällisyyteen. Eli ne on keino kuitenkin sitten, aikeiden tutkimus on keino tavallaan päästä kiinni myös niihin tekijöihin, mitkä sitten selittää sitä toteutuvaa lastenhankintaa. Mehän ei, hedelmällisyyden tutkimuksen yksi ongelma on se, että me oikeastaan tiedetään vasta sitten, kun ihmiset ovat sen lastenhankintansa uransa loppuvaiheessa suurin piirtein, että miten ne syntyvyys oikeastaan kehittyy, kuinka suuri joukko jää lapsettomaksi tai kuinka suuri joukko päätyy isompaan perhekokoon. Mutta että näiden aikeiden kautta ajateltiin, että päästään ehkä vähän kiinni siihen, että mihin suuntaan se hedelmällisyys on kehittymässä lähitulevaisuudessa. Suomessa oli pitkään, voi sanoa, että viimeisen 20 vuoden aikana, niin ehkä totuttauduttu siihen, että meillä syntyvyys tai hedelmällisyys pysytteli semmoisen suhteellisen tasaisena. Tässä nyt on ehkä vähän turhankin dramatisoidusti esitetty tätä vaihtamalla tuota skaalaa tuossa mitta-asteikossa, mutta että tämä näyttää kuitenkin nyt tämän viimeisimmän muutoksen tässä hedelmällisyyden kehityksessä. Mutta meillä monen Keski-Eurooppaan maahan verrattuna niin syntyvyys on ollut suhteellisen tasasta, suhteellisen korkealla tasolla, keskimäärin noin 1,8, kun muualla Euroopassa se on ollut jotain 1,5, jopa selvästi sen alempanakin. Mutta nyt ihan viimeisinä vuosina niin näyttää siltä, että myös meillä tämä syntyvyys on kääntynyt laskuun. Tietenkään nyt ei tiedetä, että mihin suuntaan se tulevaisuudessa kehittyy, mutta että nyt nämä viimeisimmät vuodet näyttää sitä, että me ollaan painumassa jopa alemmas kuin tuossa vielä 2000-luvun taipeessa, tai jopa ehkä tavoitellaan niitä 70-luvun alun alhaisimpia lukuja, jolloin oli alhaisimmillaan syntyvyys Suomessa 1,5. Mutta tietenkään nythän ei vielä tiedetä, että mihin suuntaan tämä tästä kehittyy.
Meillä lastenhankinnassa näyttäisi olevan myös paitsi tämä yleinen ehkä niin kuin laskeva suunta, niin tapahtumassa jonkinlaista polarisoitumista. Tässä on tieto Tilastokeskuksen isommasta rekisteriaineistosta peräisin, Tilastokeskuksen rekisteriaineistosta peräisin oleva tieto, jossa on tarkasteltu lapsettomien ja 3+-lapsisten osuuksia 45-vuotiaana. Ja tässä on vain naiset ja heidän syntymäkohorttinsa. Ja tämän mukaan lapsettomien osuus näyttäisi hentoisesti kasvaneen, mitä tuoreempaan kohorttiin tullaan. Tässä tuorein kohortti on tämä 70 alussa syntyneet naiset. Sen tuoreempia tai myöhemmin syntyneitä naisia ei tietenkään vielä voida tietää, koska he eivät ole lapsen tai hedelmällisen ikäisen loppuvaiheessa. Samoin vielä tuohon, voi sanoa, että 65-kohorttiin asti, niin tämä 3+-lapsisten osuus näytti kasvavan aika tasaisesti, mutta että nyt siinäkin näyttäisi tapahtuneen hentoinen muutos. Voi olla, että tämä on osoitus siitä, että 3+ tai näiden suurperheiden hankinta on vähän taas vähenemässä, mutta tästä nyt ei tietenkään vielä tiedetä. Mutta että tähän asti niin meillä on ollut voimalassa tämmöinen vähän kahtalainen trendi, että lapsettomien osuus on kasvanut ja toisaalta tämmöisten nykymitossa ehkä suurien perheiden osuus on ollut suhteellisen korkealla. Ja tämä lapsettomien osuus on Suomessa jopa ollut itse asiassa korkeammalla kuin monissa muussa Pohjoismaassa. Ja tässä on tämä naisten lapsettomuus, noin 1/5 tämän ikäisistä naisista lapsettoman, miehistä selvästi suurempi osuus, eli lähes joka kolmas tämän ikäinen, tai 45-vuotias mies on lapseton. No, tämä on mainitsemani Eurobarometri, viimeisin kysely vuodelta 2011, jossa kyseltiin näitä lastenhankinta-aikeita, niin sen mukaan Suomi näyttäisi sijoittua vielä varsin korkealle, kun tarkastellaan näitä 3+ lasta toivovia, eli vähintään 3 lasta toivovia naisten osuuksia. Tässä on 20-40-vuotiaat naiset, ja niin kuin näette, niin Suomi sijoittuu varsin kärkipäähän siinä suhteessa, että kuinka suuri joukko meillä toivoo tai pitää ihanteenaan vähintään 3 lasta perheessään. Tosin aika pian sitten tämän jälkeen, että se on 3 tai 4 lasta, niin sen suurempia ihanteita enää harvalla sitten on, että se suuri perhe pysähtyy kyllä siihen korkeintaan 4 lapseen. Aiemmassa Eurobarometrissa muutaman vuoden takaa 2006 oli ihan sama ilmiö havaittavissa, että myös silloin Suomi ja muutamassa muussa Pohjoismaissakin, niin tämä isojen perheiden ihanne oli selvästi korkeammalla kuin monissa muussa Euroopan maassa. Mut nyt näyttää tilanne sitten vähän muuttuvan. Eli tässä on tietoja vuodelta 2008 kerätystä perhebarometrista, Väestöliiton tutkimuksesta, ja sitten tämä 2011 Eurobarometrin tulos, ja sitten tämä nyt tämän vuoden alussa kerätty aineisto. Ja keskimääräisessä lapsiluvussa, eli keskimäärin ihanteellinen lapsiluku perheissä, niin siinä näyttäisi tapahtuneen aikamoinen notkahdus tässä viimeisimmän tiedon valossa. On kuitenkin vähän epäselvää, että liittyykö tämä nyt tähän uuteen aineistoon. Siinä on hiukka suuri painotus lapsettomiin vastaajiin, mikä todennäköisesti painaa näitä ihanteita alaspäin. Minulla on tuossa seuraavassa slaidissa sitten katsottu näitä erikseen vielä myös lapsiluvun mukaan näitä ihanteita. Mutta että mikäli tämä suunta nyt pitäisi paikkansa, niin nyt meillä olisi ensimmäistä kertaa itse asiassa menossa kohti jopa alle tämän uusiutumistason edellyttävän hedelmällisyyden, eli 2.1 alle nämä ihanteellisen perhekoon toiveet. Ja tämä on aika iso muutos aiempi. Voi sanoa, että tähän asti ihannekoko tai ihanneperhekoko on pysynyt aika tasaisena tuossa noinkaan vähän yli 2–2.5 lapsessa. Ja väestöryhmittäiset erot ovat olleet melkoisen pieniä. Mutta että nyt tämä uusi aineisto antaisi vähän osviittaa siitä, että voi olla, että meilläkin ollaan menossa kohti selvästi alempaa perheihannetta kuin mitä aiemmin on totuttu. Sitten kun katsotaan lapsiluvun mukaan näitä keskimääräistä lapsilukuihannetta, niin tässä ehkä juuri nyt paljastuu tämän aineiston luonteen ongelma, eli tämä suuri lapsettomien osuus painaa keskimääräistä ihannetta alaspäin. Toi käyrä kertoo miesten ja naisten keskimääräisen perhekoo-ihanteen tässä erilaisessa perhekoossa vuonna 2008, ja sitten tämä palkki, oranssi ja punainen, kertoo nyt tämän tuoreimman tiedon tästä ihanteellisesta perhekoosta. Ja 1-lapsiset, 2-lapsiset ja 3-lapsiset miehet ja naiset ei juurikaan ero tästä 2008 ehkä hentoisesti tullut alaspäin, miesten ihanteet näyttäisi tulleen alaspäin jonkin verran, naisten ei olennaisesti, mutta näillä lapsettomilla selvästi tämä uudessa aineistossa, tässä tämän kevään alkupuolella kerätyssä aineistossa, niin lapsettomien keskimääräiset perhekokoihanteet on tulleet aika selvästikin alas verrattuna tuohon 2008 aineistoon. No, sitten kun kysytään erikseen, että kuinka suuri osa aikoi hankkia lapsia tässä kyselyssä,
Tässä on tarkasteltu jälleen kerran 2008 aineistoa ja 2015 aineistoa. Sininen palkki on tämä 2008 aineisto ja punainen, tai toi, mikä punainen purppura on 2015 aineisto. Ja jälleen kerran naiset ja miehet lapsiluvun mukaan, eli kuinka suuri osuus aikoi hankkia lapsia tässä aineistossa, niin tämä kertoo myös siitä, että myös tällainen itse ilmaistu aie sitä, että suunnittelee aikoo hankkia lapsen, niin näyttäisi laskeneen aika merkittävästi ja kaikissa lapsilukukohdissa, erityisen merkittävästi näissä 0 ja 1 lapsissa, mikä on aika yllättävää sikäli, että aiemmin voi sanoa, että yksi lapsi perheessä oli melkoisen suuri tae sille, että se toinenkin syntyy siihen perään. Jos tämän aineiston, kunhan me nyt jatkoanalyysiä tehdään tästä, niin tulokset pitää paikkansa, niin tämä olisi aika iso muutos juuri tässä tavallaan tämän sisarustoiveen logiikan muuttumisessa. No, mä sanoin aiemmin, että yksi motiivi näille aikeiden tutkimukselle on ollut tietenkin tämmöinen ajatus siitä, että ne ennustaa jollain tapaa sitä käyttäytymistä. Mutta tästä tietysti tutkimuskirjallisuus on vähän antanut aika erilaistakin näyttöä. Voi sanoa, että karkeasti makrotasolla niin näin on. Eli aikeet aika hyvin on indikoineet makrotasolla sitä hedelmällisyyden kehitystä, mutta mikrotasolla eli yksittäisten ihmisten tasolla, niin kuin hyvin arvaatte, niin hyvin monia mutkia tulee matkaan ja aikeet ei aina toteudukaan sitten siellä yksilötasolla. Ja 2008 barometrissa meillä oli mahdollisuus käyttää tällaista paneeliasetelmaa, eli me yhdistettiin tähän kyselyaineistoon sitten tilastokeskuksen avulla rekisteritieto siitä, että kuinka monelle sitten syntyi lapsi seuraavan 3 vuoden aikana siitä barometrikyselystä. Ja tässä on sitten osuudet niistä, kuinka moni sai sen 3 seurantavuoden aikana lapsia sen mukaan, että mikä oli ollut se lastenhankinta-aie silloin 2008. Eli niin kuin voi sanoa, että melkeinpä kauttaaltaan aiempi tutkimus on osoittanut, niin tämmöinen negatiivinen aie, eli ei aio hankkia lapsia, niin se toteutuu kaikista parhaiten. Ne ihmiset eivät, tai hyvin harva niistä sitten päätyy hankkimaan lapsen. Toki tässä seuranta-aika oli suhteellisen lyhyt, mutta kuitenkin aika vahva osviitta siitä, että ei aie on melkoisen vahva. Samoin ehkä osoitti aika voimakkaasti enemmänkin sen suuntaan, että oltiin epävarmoja, se epävarmuus ei ainakaan realisoitunut lasten hankintana sen 3 seurantavuoden aikana. Ei ole näistä eroa miehillä eikä naisilla. Sitten tämä tällainen kyllä, ehkä jossain vaiheessa joskus, niin on jo vähän paremmin ennustaa sitä 3 vuoden aikana tapahtuvaa lastenhankintaa, mutta sielläkin vielä semmoinen korkeintaan 1/5 näistä tämän tyyppisen aikeen ilmaisseista niin toteutti sen lastenhankinnan sen 3 seurantavuoden aikana. Ja ehkä kiinnostavinta on sitten se, että nämäkin, jotka olivat tässä kyselyssä niin sanotusti kaikista varmimpia, eli ilmaisivat, että aikovat hankkia lapsia ja että aikovat tai pitävät niin kuin hyvin todennäköisenä, että se lastenhankinta tapahtuu seuraavan 2 vuoden aikana, niin heistä vaan noin 40%, vähän yli 40% toteutti sen aikeensa. Eli voi sanoa näin, että jos meillä nyt tämä uusi aineisto osoittaa, että aikeet on selvästi vähentyneet, ihanteet on vähentyneet, niin jos tämä nyt osoittaa sit sitä toteutumista, niin tämä on kyllä aika vahvasti osoittu siitä, että voi olla, että hedelmällisyys tulevaisuudessakin tulee tai syntyvyys laskemaan Suomessa. Sitten kun tarkasteltiin niitä tekijöitä, että mitkä olivat yhteydessä siihen, että niistä, jotka ilmaisivat aikomuksensa hankkia lapsia, aikoo joko jossain vaiheessa tai ihan lähitulevaisuudessa, niin todennäköisimmin tämä aie toteutui korkeasti koulutetuilla naisilla, sellaisilla yhden lapsen vanhemmilla, tai sellaisilla vastaajilla, joilla oli jo yksi lapsi ja jotka toivoivat suurta perhettä. Ne myös muita varmemmin etenivät siihen seuraavaan lapseen. Keski- ja suurituloiset tulotekijä oli molemmilla sukupuolilla sekä naisilla ja miehillä aika vahva, että suuremmat tulot indikoi parempaa aikeen toteutusta. Työttömyys vähensi toteutumista. Toisaalta puolison vaikutus oli aika suuri, eli puoliso, sikäli silloin kun puoliso myös toivoi sitä lasta melko lähitulevaisuudessa, niin tämä ryhmä toteutti myös tämän aikeen varmemmin kuin muut. Jos puolison ikä oli alle 35-vuotias, niin aie toteutui varmemmin. Ja tämä koski sekä miehiä että naisia. Mä olin ensin ajatellut, että tässä naisen ikä olisi kriittisempi, mutta itse asiassa kumpi hyvänsä puoliso nuori ikä takasi sen aikeen toteutumista varmemmin. Ja tässä tämä sisaruslogiikka toimi vielä aika hyvin, eli jos ensimmäinen lapsi oli alle 3-vuotias, niin näistä hyvin suuri joukko toteutti sitten sen seuraavan lapsen hankinnan sen 3 seurantavuoden aikana. Sen sijaan liittomuodolla avo- tai avioliitto ei ollut merkitystä. Lapsettomien kohdalla ei ollut merkitystä siltä, että tavoitteliko lapset on suurta perhettä vai pientä perhettä. Eikä myöskään sitten asuinpaikalla, eli sille, että onko kaupunkimainen vai maaseutumainen asuinympäristö. Tuo lastenhankinta-aikeiden tutkimus on
Mä aloitin kertomalla siitä, että mikä on se syy, miksi niistä ollaan kiinnostuneita, mutta tänä päivänä se on tietysti kehittynyt hyvin paljon pidemmälle kuin siitä, mitä se vielä oli ehkä tuossa parikymmentä vuotta taaksepäin, jolloin oltiin aika pitkälti kiinnostuneita siitä, että tämän tavallaan niin kuin ennustavuudesta, eli se, että kuinka hyvin tällä pystytään ennustamaan tai ennakoimaan sitä tulevaa kehitystä. Tänä päivänä näissä aikeiden tutkimus ja ihanteiden tutkimus on tavallaan tullut paljon monipuolisemmaksi. Kysymykset tai ne mittarit, joilla mitataan näitä lastenhankinta-aikeita näissä kyselyissä, on monipuolistuneet. Ne on tullut paljon semmoista hienosyisemmiksi. Kysytään paitsi niin kuin lukumäärää, niin ajoittamista ja monia muita tekijöitä, jotka oletaan, että ne antaa hiukan paremman kuvan siitä aikeen luonteesta. Lisäksi nämä aineistojen kerrot on kehittynyt siinä suhteessa, että tällaiset paneeliasetelmat, eli se, että me päästään seuraamaan samoja vastaajia pidemmällä aikavälillä, on nykyisin tarjolla yhä useammassa maassa, ja varsinkin nyt Euroopassa käynnissä oleva Gender and Generation Survey, aika iso tutkimushanke, niin tarjoaa juuri tämän tyyppistä materiaalia. Eli samoja ihmisiä pystytään seuraamaan pidemmällä aikavälillä ja pääsemään kiinni vähän siihen, että mekanismeihin, että mitkä tekijät sitten on yhteydessä siihen, että se aikeet tai ihanteet toteutuu sitten tai eivät toteudu. Ja ehkä tietysti sitten tuo ylipäätään tuo aikeita koskeva tutkimuksessa on siirrytty myös tämmöiseen niin kuin sosiaalipsykologisempaan suuntaan, että on ryhdytty pohtimaan sitä, että miten nämä aikeet, ne paitsi että ennakoiko ne käyttäytymistä, millä tavoin ne ennakoi sitä käyttäytymistä, mutta myös se, että mitkä niistä aikeista, mitkä erilaiset mittarit kuvaa tavallaan paremmin sitä käyttäytymistä, tulevaa käyttäytymistä, ja miten ne ovat ehkä yhteydessä myös myöhempiin ratkaisuihin, raskauden toivottuna kokemiseen, raskauden päättämiseen, joko aborttiin tai elävän lapsen syntymiseen, ja ehkä myös siihen vanhempana toimimiseen myöhemmässä vaiheessa. Joo, tässä oli mun esitykseni, ja kiitoksia. Ja täytyy mainostaa, että perhebarometri on saanut rahaa Alli Paasikiveltä, niin kuin aiemmatkin barometrit itse asiassa. Ja nyt jos on kysymyksiä, niin Stina juoksuttaa mikrofonia. Mutta jos ei, niin sitten... Sitten tuolla pylvään takana. Anita Haatia Kelan tutkimusosastolta. Mä olisin kysynyt siitä trendistä, kun se menee alaspäin, niin onko se millään tavalla yhteydessä tähän työttömyyden ja taloustilanteen lisääntymiseen, kun samanlainen ilmiöhän tapahtui 90-luvun alussa. Mm. Et siellä oli tavallaan laman alussa, mutta myös osittain perhepolitiikan alussa, niin oli aika korkealla syntyvyys, että se oli 1,8, mutta sitten se laski hyvin nopeasti. Ja sitten mä olisin kysynyt sellaista, kun varmasti tästä aineistoista saisi paremmin sen tiedolle, mutta kun mä oon katsonut näitä tilastokeskuksen trendejä, että esimerkiksi ensimmäisten lasten osuus syntyneistä, niin näytti, että 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen aikana, silloin kun syntyvyys kasvoi ja oli aika korkea, niin näiden ensimmäisten lasten osuus myös kasvoi. Eli ikään kuin olisi perustettu uusia perheitä enemmän, ja nyt taas se on kääntynyt niin kuin laskuun. Mutta kun mä en osaa suhtauttaa näitä niin kuin tämmöisiä vuositason lukuja, että nyt ei enää perusteta myöskään niin paljon perheitä tai lapsiperheitä, eli synnytetä ensimmäistä lasta. Onko teillä ollut tämmöisistä yhteyksistä minkäännäköistä käsitystä tai tullut esille näissä? Kiitos. No, 90-luvun alun lama oli siinä mielessä niin kuin kiinnostava juuri tämän syntyvyyden kannalta, että sillä oli vähän semmoinen kahtalainen vaikutus, että se todella, niin kuin sä sanoit, niin se itse asiassa niin kuin ensimmäisiin lapsiin se vaikutti aika voimakkaastikin. Eli ensimmäisen lapsen hankinta lykkääntyi aika olennaisesti, nuorissa ikäryhmissä varsinkin. 30-plus-vuotiaissa naisissa, 35-vuotiaissa naisissa, niin siellä tämä ensimmäisen lapsen hankinta ei siirretty, mutta se selvästi se niin kuin sanoin, massa oli tässä nuorten aikuisten lykkäämisessä. Mutta sitten toisen ja kolmannen lapsen hankinta lisääntyi lamavuosina, ja se tasapainotti sitä syntyvyyttä siinä aikana. Joo, kyllä. Ja sitten nyt tässä tuoreessa lamassa, mä en ole nyt niin tarkkaan katsonut näitä pariteetin mukaisia tavallaan hedelmällisyyskäppyröitä, mutta se näyttäisi siltä, että itse asiassa nyt olisi menossa alaspäin niin kuin tavallaan kaikki, sekä ensimmäisen lapsen hankinta, mutta myös toisen ja kolmannen lapsen hankinta. Ja silloin se näkyy niin kuin täällä aika voimakkaanakin syntyvyyden alennemisessa tällä hetkellä, mutta tämä on vähän niin kuin alustava tieto, että en sen tarkemmin osaa vielä sanoa siitä. Ja sitten mikä se oli se sun ihan alku? Joo. No siis sanotaan, että tämä on minusta niin kuin aika hyvä hypoteesi, ja tämä on nyt se, mitä me tällä baroaineistolla yritetään nyt jatkossa tarkemmin selvittää, on juuri se, että millä tavoin, koska mun olettamukseni on, että kyllä se väistämättä tämä talouden tilanne vaikuttaa, ja ehkä juuri tämä tämmöinen niin kuin pitkään kestävä tämmöinen epävarmuus, joka heijastuu siihen perheellistymisaikeisiin.
Ja me halutaan katsoa niin kuin paitsi juuri sitä ihan koettua työttömyyttä, mutta myös niitä tavallaan riskejä, koska siis useimmat ihmiset tekee kuitenkin lastenhankintapäätöksiä tietysti mielessä rationaalisesti, yrittää ajoittaa sitä sopivaan hetkeen sitä ensimmäistä tai toista tai ännättä lastaan. Ja todennäköisesti nämä on niitä tekijöitä, jotka nyt tällä hetkellä laskee sitä hedelmällisyyttä. Joo, hei vaan, Katja Lahti Yleltä. Mulla on oikeastaan sellainen kysymys tuossa, siinä yhdessä slaidissa näkyy se niin kuin miesten aika voimakas romahdus siinä, että halusko ne lapsia. Mm. Että siinä oli niin kuin yli 50% ja sitten se yhtäkkiä romahti. Onko miesten niin kuin tällainen perhesuunnittelu tai se semmoinen, niin kuin, että he on ruvennut aktiivisemmin ajattelemaan tätä perheen lisäystä myös niin kuin omalta kohdaltaan, niin onko siinä tapahtunut niin kuin jotain asennemuutosta tai jotain, vai mistä toi tuommoinen niin kuin johtuu? Toi on ihan hyvä kysymys. Tämä oli syy, miksi pitkään jähkin näitä slaideja, koska minusta tuntui niin isolta tuo muutos. On mahdollista, että tämä on niin kuin seurausta siitä, että isät tänä päivänä ainakin jossain määrin ovat aktiivisemmin mukana perheessä ja ehkä miettii vanhemmuuttaan enemmän. Niin voi olla, että tämä tavallaan sitten heijastuu myös siihen niin kuin epävarmuuteen ja sitten siihen ei-aikeeseen tietyssä mielessä. Se on ihan kiinnostava olettamus, mutta en osaa nyt tämän varmemmin sanoa, että onko se nyt just tästä kiinni. Mitä on tapahtunut tässä tällä välillä? Joo. Voisitko näyttää sen slaidin vielä? Oliko se tämä vai tota? Ei, se oli se. Tämä? Ei toi vaan. Tämä? Joo, just toi. Että tuolla joo. On yli 70% ja se yhtäkkiä. Joo, mutta nyt tämä todella niin kuin tässä diassa on tämä kyllä varmasti aikovien erotus. Eli todennäköisesti mä sanoisin näin, että se on niin kuin heijastuma tästä yleisestä epävarmuudesta, eli on siirrytty enemmän tähän epävarmojen ehkä hankin ryhmään. Mutta kyllähän tämä muutos on aika iso juuri tässä. Ja ehkä tuossa toi 2008 tavallaan oli vielä sitä vaihetta, kun oltiin tässä edellisessä nousuvaiheessa taloudellisesti myös, oltiin rohkeammin valmiimpia hankkimaan perheitä. Nyt ehkä tämä on heijastuma juuri tästä yleisestä epävarmuudesta, en tiedä. Nettiä varten. Tässä on kaikki parisuhdetilanteesta tai liittotilanteesta riippumatta. Mä veikkaisin, mitä mä itse pyörittelen, lastensaantia ja liittoja rekisteriaineistolla, niin se on hyvin vahva, miten yhteydet tähän liittodynamiikkaan. Eli tässähän on tietysti silloin, niin kuin Anneli aivan varmasti on hyvin tietoinen kanssa, esimerkiksi mies, jolla on yksi lapsi, joka on sen jälkeen, jonka liitto on päättynyt. Niin, että jos on siis liitto päättynyt, niin varsinkin miehen on hyvin vaikea niin kuin aikoa hankkia lapsia. Mm. Samaan koskee tietysti naisia, että niin kuin näissä aiemmissa varoissa on näkynyt, että suurin syy sille niin kuin 30-vuotiaan lasten hankinta-aikeiden puuttumisella on se, että hänellä ei ole puolisoa. Ja tässä on hirveän vahva sosioekonominen gradientti, että nyt jos katsotaan, että se menee eri tavalla, että jos katsotaan ihan tuorempien tulosten mukaan, että jos katsotaan naisia, se on melkein sama, katsotaan naisia, jotka on 40-vuotiaana lapsettomia, joilla ei ole mitään perusasteen jälkeistä koulutusta, niin heistä 2/3 kaksi kolmasosaa ei koskaan ollut avoita avioliitossa. Mm. Täysin puolisottomia ihmisiä 40-vuotiaaksi asti. Korkeimmin koulutetuilla tämä liittyy enemmän niin kuin siihen, että on päättynyt, siis lapsettomuus liittyy siihen, että on päättynyt 1, 2 tai 3 liitto. Mm. Mutta tämä niin kuin, oikeastaan ajatuksia kannattaa kääntää siihen puolisottomuuteen, että aika paljon meidän ehkä politiikatkin sitten liittyy siihen, että miten voidaan kannustaa pareja hankkimaan lapsia, mutta kun ne ei ole pareja hyvin usein. Mm. Se on niin kuin... Toi on ihan totta kyllä. Aina kannattaa pitää mielessä. Mä luulen, että se selittää kyllä tätä niin kuin eronneisuuden valtava kasvu. Sitten mä olen yllättynyt, että sen liittomuodolle ei ollut yhteyttä niihin aikeisiin, koska avoliittojen eronneisuus on paljon suurempaa kuin avioliittojen. Että se sun pitää vielä näyttää mulle, miten sä sen tuloksen ratkaiset. Joo.
Niin vielä tuosta ensi- ja uudelleensynnyttäjäosuudesta, niin vaikka lastenhankinta on lykkääntynyt, niin silti syntymärekisterin mukaan se on pysynyt hyvin samana, 40-60%. Just, joo. All right, mutta meidän pitää varmaan siirtyä seuraaviin.